Alright, takaisin talleilla. Tälle videolle päästään kokeilemaan, saadaanko oikastua tämän C6 Driftin Corvetten runkoaisat tällä vanhalla pikku autorobotilla, minkä mä tuossa aiemmin jo hankin. Eli nämä runkoaisathan on vääntynyt sen törmäyksen tai minkä lie seurauksena ja toinen puoli on tuossa ylhäällä. Ja ei muuta kuin lähdetään hommiin. Puretaan tästä näitä ylimääräisiä juttuja nyt vähän pois edestä, että pystytään tutkimaan rungon vauriota ja katsoa miten paljon ja mistä se on taittunut. Ja sitten päästä tämäkin juttu katsomaan, että mitä tolle on tapahtunut ja mistä se vuotaa jäähdytysnestettä. Tässä kun näistä GM-sähköistä on tullut puhuttua, niin tässä on hyvä esimerkki. Kun mietitään, että minne sijoitettaisiin moottoriohjausboksi eli EKU, niin GM on päättänyt laittaa sen tänne pyöräkotelon tänne alas, minne ensimmäisenä varmasti osuu kaikki maantiesuola ja sun muut kivet. Eli tämän kun kotelon, ton heikon muovikotelon tosta jollakin sitten rikkoo, niin kaikki toi boksi on niin kuin sen jälkeen alttiina kaikenlaiselle, mitä maantiestä lähtee. Se on joku vanha parkkisakko. Rahtikirja. Mistä se nyt on vielä
Tuossa. No se valoumpiukin rymähti siitä alas. Toisaalta tässä enää mitään pelastettavaa ollutkaan. Johtojen merkkaamisessakin sitä on tultu nyt niin amerikkalaiseksi, ettei voi suomeksi kirjoittaa. Tuosta vielä, nämä varmaan on nämä airbagien törmäyssensorit. Sitä mä kyllä vielä ihmettelen tässä, että miksi airbagit ei ole pamahtanut, kun tää on kuitenkin saanut ihan kunnon tällin tohon ja vähän noussut toi runkoaisakin ylös. Eli vaikuttaisi muuten, että tää olisi niinku pysäköityyn autoon kolaroitu. Mutta sitten on niinku aika outoa, että törmäys on tullut tähän ja sitten oli paljon skraadoa tässä pinnassa, mutta sitten myös täältä alhaalta tämä on niinku vaurioitunut, eli jotenkin viittaisi siihen, että se on ajettu mettää tai ojaan. Täällä on hiekkaa ja heinää täällä pohjassa, niin on tosi outo homma. Miksi ei airbagit ole pamahtanut? Mikä näissä liittimissä on? Siis onko tää joku sineetti? Eli ei niinku rikkomatta saattaa liitintä tosta pois ja sitten pystyttäisiin jälkikäteen katsomaan, että onko näille tehty jotain. Okei, nyt on saatu purettua tästä sen verran materiaalia pois, että pystyttäisiin ainakin mittailemaan, ottamaan mittapisteitä. Tässä vaiheessa meidän pitää alkaa suunnittelemaan, miten me tämä resiina saadaan tonne alle kiinni, koska auto pitää vaihtaa tuohon tosi tarkkaan nyt suoraan. Ja sen jälkeen me voidaan mitata näitä eri pisteiden korkeuksia ja etäisyyksiä, että mistä se on niin kuin myötänyt toi runko. No ennen kuin lähdetään nyt hitsailemaan tätä kelkkaa tonne kiinni, niin tehdään nyt niin, että mitataan ensin nämä vauriot tavallaan, että mistä se oikeastaan on myötänyt. Eli tuolla laaserilla saadaan nämä nurkkapisteet, niin vaihdetaan se koko auto tähän nyt suoraan ja simmaillaan se oikein mahdollisimman tarkkaan ja laaseriapuna käyttäen. Katsotaan sitten, mulla on tuosta autosta piirustukset, niin täällä on näitä mittapisteitä eri puolilla sitten, mistä voidaan katsoa ja sillä pitäisi pystyä jäljittämään sitten oikeastaan ihan, että mistä alueelta se oikeastaan on lähtenyt joustaan, että onko se täältä vai mistä, onko nämä pisteet vielä oikeissa paikoissa vai mistä se on mennyt. No mä päädyin nyt tällaiseen ratkaisuun, että täällä tunkkauspisteissä on tommonen kierretanko ja mutteri, jolla sitä voi tuossa säätää ja sitten tuolla laaserilla mä sen vaihteen niin suoraan kun vaan saan. Saattaa vaikuttaa aika kätevältä, mutta varmaan ainakin tunnin käytin tuohon säätämiseen aikaa. Mutta nyt se on niin lähellä, kun se nyt voi oikein tuolla saada. Ja luulisin, että aivan riittävä. Nyt aletaan mittailemaan sitten näitä pisteitä. Tässä olisi nyt Corveten rungon piirustukset, eli siellä on nurkissa noi tunkkauspisteet, mitkä on tommosia ovaaleja reikiä. Niille on annettu tohon korkeus ja sitten nämä muut eri mittapisteet. Auto on nyt siinä tommosten kierretankojen ja muttereiden kanssa sitten säädetty mahdollisimman niin kuin suoraan tohon leveliin. Tässä on kyllä sellainen juttu, että
Tää ei lähtökohtaisestikaan ei voi niin tuhottoman tarkka olla, koska näkee, että nämä siis on nämä tunkkauspisteet tommosella niin kuin jollain niiteillä tuossa kiinni, tommonen levy, ja ne on vähän, osassa se on vähän niin kuin kiinni tuossa, ja osassa on tämmöistä rakoa tuolla, eli siitäkin voi tulla jo pientä virhettä, niin mä otin vähän eri mittapisteistä tuosta, toi palkin reuna todennäköisesti olisi niin kuin pysynyt muodossa, että se ei niin kuin missään tunkkauksessa ole varmaan siirtynyt, eli nyt se on niin kuin täydellisesti siinä vaihto siihen, ja sitten toi laaseri pyörii tossa, ja näitä mittapisteitä mä oon ruvennut käymään läpi, eli tässä on tää apurunko menee, tuossa on taimaiset kiinnityspisteet tuolla etumaiset, niin tää piste on vielä vaakatasossa, eli täältä kohtaa ei siis ole noussut toi aisa, ja se on nyt sillä tavalla, että tämä piste tässä on noin jotain 3 tai 4 milliä ylempänä kuin toi toinen puoli. Kyse on todella niin kuin pienestä jutusta, mutta se on just sen verran, että sen niin kuin silmällä nappa näkee, että tää ei mene aivan tästä suoraan. Mä oon tästä näitä kaikilla eri mittavälineillä, mitä mulla tässä on, niin vatupassilla ja kaikilla vähän varmistellut, että kyllä ei se silmä valehtele. Se on vähän. Mä luulen, että se on niin vähän, että mä pärjäisin kyllä ton kanssa aivan hyvin tässä ratakäytössä ja tuskin niin kuin huomaisin koskaan sitä. Mutta silti silmä sanoo, että se ei ole ihan kohdallaan ja niin mulla kun nyt on kerran toi jigi, niin täytyyhän sitä kokeilla. Siinä on jonkun verran hommaa, että me saadaan toi jigi tuohon paikalle ja sekin pitää tietenkin vaihtaa siihen suoraan ja sitten meidän pitää rakentaa siihen hyvä tukipiste tähän, kun me lähdetään vetämään, koska muuten se runkoaisa saattaisi lähteä taipumaan jostakin täältä ja sitä me ei haluta tapahtuvan. Mutta joo, mennään sillä sitten. Testataan vielä noi etäisyydet, eli ettei tää mitenkään ole päässyt niinku painumaan tuonne päin, eli kaikki mitat mätsäis siinäkin suunnassa. Niin en mä nyt muuta keksi tähän muuta kuin, että mä vedän, nyt on niinku auton pohjaan myötäisesti tuossa on merkit, on tiettyyn kohtaan laitettu tuo laaseri, niin nyt sitten vaan tehdään merkit ja piirretään viivat tuohon lattiaan, sama toiselle puolelle. Nyt meillä on viivat tuossa lattiassa, sitten siirretään laaseri jonnekin tänne, mistä me saadaan mittapisteet, tai oikeastaan viedään saman tien tänne eteen. Täältähän löytyy varmaan joku hyvä piste. Tuossa piirustuksissa oli myös nämäkin pisteet, mutta nämä on jotenkin vähän vääntynyt tuossa kun sit on repeytynyt irti se alumiininen semmonen häkki, niin noita on vähän turha mittailla. Otetaan joku muu kohta. No, täältä edestä löytyi hyvät pisteet. Tuolla on 3 reikää, minkä mukaan se on nyt siihen linjattu, niin täytyy vaan katsoa, että se mitta otetaan suorassa kulmassa tosta, niin purkataan molemmin puolin. Tässä näyttää, eli mitä se tossa on, 1708. No se näyttää, että toiselta puoleltakin mitattuna ja parin kertaa sitä tuossa vielä säädin, niin 2-3 milliä tämä on niin kuin myös sisempänä. Totta kai se mun mittausepävarmuus tässä, se vähän niin kuin hukkuu siihen, mutta kuitenkin tulokset on niin kuin aika johdonmukaisia sen suhteen, että onhan se tuossa tällin saanut, se on vähän noussut muutama millin ja pari milliä
tonne päin siirtynyt. Eli kaikki on aika johdonmukaista tossa, että se näin voisi olla. Eli kun me lähdetään tätä vetämään, niin pannaan ketjut vetämään niin kuin vähän alas ja vähän niin kuin tänne viistoon tonne alaspäin. No, sen näkee tuossa miten se tulee. Tässä kun mä vielä nyt sitä varmistelen, niin elikkä tuosta apurungon taimaisesta kiinnityspisteestä laitetaan mitta roikkumaan. Me saadaan 181,5. Toiselta puolelta 180. Eli tarkoittaa sitä, että se on niinku todella vähän enää painunut tai noussut siis tästä kohtaa. Eli taipuminen on tapahtunut jossain tällä alueella. Ja se on aika semmoinen oppikirjamainen esimerkki noista GM-oppaista. Mutta tässä ei ole mitään lomahduksia, mitään semmosia, niitäkin on näkynyt jossain jenkkikanavilla. Meidän pitäisi rakentaa siis tuohon robottiin tähän kohtaan siis tukipiste, ettei se lähde taipumaan mistään muualta sitten, jos me nyt ylipäänsä saadaan edes sitä taivutettua. Tämähän on jotain 1,5 millistä tai jopa ihan vähän paksumpaakin tai joku jenkki standardi varmaan. Ja mitäs tää on? 160 kertaa 100 palkkia, niin onhan noi ihan todella järeitä. Eli saa nähdä miten tää tämmönen korijigi tuohon nyt pystyy. Nyt se olisi siinä kokeeksi vaan paikalla, että mä näen nämä pisteet. Vähän jos pääsis taaksepäin, niin me voitais tähän oikeastaan suoraan tehdä. Jos tää koko homma menisi vähän tonne päin, niin suoraan se tukipiste vaikka tohon. Pannaan kunnon joku teräspalkki ja hitsotaan se tuolta kiinni ja tätä vasten. Joo. Testää tää kampa varmaan. Eli näin kai. Ja sitten se vaan. Näin. Ja tää rissa tulisi johonkin tohon kohtaan ja ketjut sitten sen alta tuonne. Mutta joo, katsotaan se paikka nyt tossa tarkemmin tuolta auton alta, että mihin mä se oikeastaan haluan. Tämmöisestä lattaraudasta tehtäisiin, joka on tän 4-5 taitaa olla, niin kiinnittää vaikka 200, sopiva, semmoset 4 palaa ja tohon poikittain sama tänne ja hitsataan toi koko runko tohon jigiin kiinni.
Tuli sitten näin. Toi saa mennä, se ei ole pakko olla ihan tuossa keskellä, eli se, kun tää lähtee tää runko taittuu ylöspäin tossa. Nostetaan vähän ylöspäin, se mahtuu, mutta kuitenkin tonne se nyt tulisi. Ja syy tosiaan, minkä takia tää ei ole nyt taaempana tää koko kelkka, niin mä en halua alkaa hitsaamaan tän. Tuossa on bensatankki, niin mä haluan mennä vähän mieluummin tänne ja turvallisemmalle alueelle. Tästä vähän hahmottuu tää idea, mikä tässä on ajatuksena. Nostetaan vähän perää ylemmäksi, ei mahdu nyt tonne alle, niin kokeillaan ennen kuin hitsataan ihan lopullisesti. Varmaan tähän kannattaisi joku tukipiste vielä tehdä, ettei kun sitä, jos me vedetään tuossa kovaa ja jos siihen tulee sivuuttain sitä kuormaa, ettei enää niin lähdettäisi kippaamaan. Laitoin siihen tommoset poikkituetkin nyt sitten jokaiseen vielä, ettei se siitä lähde kippaamaan. Lykätään se tonne autoalle ja aletaan hitsaamaan sitä tonne runkoon kiinni. Okei, auto on siinä ton kelkan päällä. Eikä se ole, kun paistetaan se kiinni siihen. Joo. Tää on jotakin 1,6 millistä. Täytyy nyt ihan hetki tuumata, ettei käy vaan mitään, että ei saiskaan. Toikin mahtuu nyt onneksi nipinapin tässä liikkumaan, että se tuli tarpeeksi korkea. Ja eihän siinä, jos se ei nyt ole ihan siinä niin kuin suorassa, niin sit mä vaan fyllään sitä niin, että mä saan sen vaihtua. Mä laitan aina renkaiden alle jotain simmiä niin, että mä saan sen tähän ihan absoluuttisen vaakaan. Ja sitten me lähdetään rakentelemaan tänne sitä tukipistettä. Kokeillaan nyt vielä ennen kuin paistetaan sitä enempää, niin kunnolla, että kaikki nämä koko tämä järjestely läpi. Kyllähän se näyttäisi näin toimivan. Eli hitsataan tuo runko nyt vaan kiinni. Jatketaan siitä. No niin, siitä lyhyt testi. Auto on nyt vaihdettu tuohon kunnolla. Laitoin mitat roikkumaan molemmille puolille tietystä pisteestä. Mulla on laaseri tuossa, mä näen mitä siinä tapahtuu. Kokeillaan ihan varovasti antaa sille painetta tuossa. Voimaa tuntuu koneessa ainakin olevan aivan tarpeeksi, eli menee aika kevyesti nuo väännöt ja tosi varovasti mä oon sitä tossa vähän vedän ja sit mä palautan aina ja katon noita mittapisteitä, että kuinka siinä käy. Ja jonkun verran se on tossa mennytkin jo. Ja selvästi se yrittää saada lähteen tätä toista päätäkin tässä mukaan, eli sekin ihan vähän tossa laskee. Mä sitä mietin, että mä voisin sen nyt totta kai avata tuosta noin saumat, että me saadaan tää pysyyn paikalla ja vaan toi myötämään, mutta sitten taas toisaalta ajatellen, niin se mahdollisesti on kyllä käynyt niin, että tääkin on saattanut nousta
mullahan ei nyt loppuviimein sitten olekaan niitä absoluuttisia mittoja. Mä kyllä tiesin, että tämä on niinku C5, mutta jostain kumman syystä mulla oli sellainen käsitys tai tietoluulo, että C5 nämä runkoaisat olisi samanlaisia, identtisiä tämän C6 kanssa, mutta tuossa kun niitä on vähän mittailuja tutkinut, niin siinähän on ihan merkittävä ero. Että se vähän niin kuin näyttää samalta, mutta ei ole sinne päinkään. Eli niihin ei voi luottaa. Ja netistä ei ole saatavilla noita C6 runkotietoja, niin me joudutaan nyt tekemään sitä niin, että me vedetään se vaan niin kuin vaakatasoon, että ne on symmetrisesti sitten kunnossa, ja täytyy vaan toivoa ja uskoa, että se on sitten hyvä. Eli jatketaan vetää nyt ainakin kerran vielä ja jos se tuntuu, että toi lähtee toi toinen puoli liikaa mukaan, se on se väli jo tuossa kuroutunut jonkun verran, eli me lähdettiin, tässä mä oon mittaillut tuossa, lähti tilanteesta, että 3,5 milliä oli ero, niin tällä hetkellä se on 2 milliä se ero, niin jatketaan vääntämistä. All right. Se on siinä. Mitat näyttää millilleen samaa lukemaa. Ja autokin näyttäisi olevan, kun sitä katsoo, niin vielä vaakassa. Eli aika monella eri systeemillä sitä tuossa kattelin, että varmasti ei tule tehtyä jotakin virhettä nyt niin kuin näiden mittausten kanssa, niin hyvä katsoa monenlaisilla mittalaitteilla, ettei mitään hölmöä mokautuu. Mutta pientä rutiinaa kävi tässä näissä, tähän on tämä sisälokari liimattu tähän aisaan ja sama tuolla, niin jotain rutiinaa siinä meni, mutta ihan siis todella tehokas vehje. En olisi uskonut. Mä ajattelin, että toi ei millään tule jaksamaan ja mä joudun tehdä tähän jonkun puristus, jonkun jutun. Mielessä kävi, että mä olisin tehnyt tämmöisestä tämmöistä prässistä semmoisen puristimen vielä tuohon väliin, että saa lisää voimaa siihen, mutta ei. Katsotaan vielä noi muutkin pisteet kaikki, että ne on tasaiset molemmin puolin ja aloitetaan siihen, että se on nyt kunnossa. Tässä nyt ennen kuin vielä puretaan tää setup, niin kun tässä oli kaikenlaisia näitä muitakin työkaluja, niin kokeillaan nyt oikeastaan saman tien tämäkin. Todennäköisesti en sitä heti ole sahaamassa nyt poikkikaan, vaan ainakin se saa nyt toistaiseksi jäädä tää etupalkki tähän, vaikka jossain myöhemmässä vaiheessa se ehkä, en tiedä, täytyy katsoa vähän miten noi jenkkipojat on tavannut tämän tehdä, koska kyllähän tää nyt vahvistaa totta kai tätä etupäätä ja näitä runkoaisoja, kun tätä palkkia ei katkaise. Mutta että nämä päät ehkä pannaan vaan, typistetään nämä nurkat pois ja tähän rakennetaan sitten joku tonne puskurirauta. Mutta oikeastaan se nyt tossa ihan huvin vuoksi. Ei kauhean kätevä ainakaan missään sarjatuotannossa tämmönen käsitunkki, tuo aika köppänä, mutta vähän näissä uudemmissa malleissahan on semmoinen paineilemalla toimiva homma. Niin tosiaan tää oli nyt 1,6 milliä. Korjataan nyt semmonen virheellinen juttu, mitä mä tuossa aiemmin sanoin, että tää olisi myös 1,6 millistä, että ilmeisesti se ei ole. En ole päässyt oikein mistään mittaamaan mitä se on, mutta jonkun tietolähteen mukaan se voisi olla jopa 3 millistä.
tää runkopalkki. Tuntuu kyllä todella järeältä, jos niin on, mutta mitataan jossain välissä sekin. Tämä oli oikeastaan aika rasittavaa hommaa. Kyllä se nyt varmaan sais, mutta päästään varmaan helpommalla, että me typistetään toi pois ja sen jälkeen oikeastaan toi loppuosa vaan. Antaa olla toistaiseksi, mutta ei vielä pureta tota. No joo, ei siitä hyvä tullut, mutta se saa nyt välttää. Se tosta lähtee jo vähän repeämäänkin. Eli tostahan me sahataan se varmaan poikki, niin se on nyt niin kuin vähän ainakin sinne päin oikastu. Seuraavaksi niin puretaan tää setup tästä ja rälläköidään auto irti tosta kelkasta. Alright, runkoaisat oikeni. Ensi kerralla jatketaan taas auton työstämistä. Nyt on aika lopettaa tämä video tähän. Kiitos kun jaksoit katsoa tähän asti. Ensi kertaa. Morjens!